Kauan sitten joutui merenkuninkaan tytär Sintti perheineen jättämään valtakuntansa ja rantautumaan kuiville maille tyytyen siihen, mitä elämä heille tarjosi. Kunnes rakkaus lupaa kysymättä astui Sintin elämään. Siitä lähtien Sintin hartain toive oli muuttua ihmiseksi. Epätoivoissaan Sintti haki apua viemäreissä asuvalta Noidalta, jonka ehdot olivat ankarat. Sintin tulisi hylätä perheensä, ja jos rakkaus ei täyttyisi, olisi hän velholle velkaa 1 elämän verran. Mies, jonka tähden Sintti uhrasi kaikkensa, piti prinsessaa vain leikkikalunaan. Kun Sintti vihdoin ymmärsi kohtalokkaan virheensä, lähetti Noita hänelle veitsen. Mutta rohkenisiko hän sitä käyttää?